kuvata. Kyllä. No niin. Tervetuloa Pasasten perheen matkaan tänne Key Westiin. Kuten näette, niin aurinkoista on ja mukavasti tässä Karibian meri, ei Kreikan meri sentään, Karibian meri. Siintää ympärillä vihreää vettä ja lämpötila näyttäisi olevan tällä hetkellä sellaiset, nämä on Fahrenheitteja 90, että kyllä täällä taas yli 30 varmaan on. Ja matkaa tuonne Key Westiin on vielä reilu 120 kilometriä, mutta näitä siltoja ollaan ylitelty jo useampia ja ollaan tosiaan tavallaan menossa nyt sinne Manner-USA:n eteläisimpään kohtaan. The southernmost point of continental USA. Niin kuin minä tällä ralli-englannilla niin aina höpöttelen. Matka edistyy nyt vähän hitaammin, koska tämä on aika pieni tie ja täällä on ihan kummallista ajamista. Ihmiset tuikkii eteen tuolta sivukujilta ja pikkusen jotenkin pelottavaakin. Vaikka tuolla jossain Miamin lähellä on paljon vilkkaampi liikenne, niin ihmiset ajelee siellä sillä lailla, että niiden liikkeitä on vain helpompi ennakoida. Mut ei mulla muuta nyt tällä kertaa, että ehkä laitetaan lisää videoa tässä myöhemmin sitten. Kiitos.